Dimalog Oy on mobiili- ja yhteistyörobotiikkaan erikoistunut helsinkiläinen teknologiayritys. Dimalog tarjoaa ratkaisuja sisälogistiikan ja tuotannon tehostamiseen. Projekti aluksi käytiin tutustumassa myllyn parhaalla tilaan ja sitten näihin lavattaviin tuotteisiin. Ja näiden perusteella valittiin sitten robotiksi Omron TM12 yhteistyörobotti ja robottiin tarvittava tarttuja suunniteltiin ja sen toiminta testattiin meidän tiloissa. Lavausprosessi tehtiin aiemmin käsiin ja työn raskauden vuoksi työntekijöiden vaihtuvuus oli aika suuri sitten tällä työpisteellä. Yhden tämmöisen myyntierän paino vaihtelee tuotteesta riippuen 5 ja 8 kilon välillä. Solu turvallistettiin turva-aitojen ja Omronin turvalauserskannerin yhdistelmällä. Jos turva-alueen sisälle tulee esimerkiksi henkilö, niin silloin robotti pysähtyy. Myllynparas on kokenut robottien käyttöönoton jälkeen, että työpisteen kuormittavuus on vähentynyt. Työntekijät on kokeneet työpisteen huomattavasti mielekkäämmäksi sen jälkeen, kun robotti on otettu käyttöön ja vaihtuvuus on ollut pienempää. Dimalog on kokenut yhteistyö Omronin kanssa helppona. Jatkossa on tarkoitus tehdä tällaisia lavaussolun tyylisiä, helposti lähestyttäviä ja myytäviä tuotteita, joita molemmat voi sitten hyödyntää myynnissä ja markkinoinnissa.